Kukkuu. Kiitti, kun jaksit jeesata. Totta kai. Hetken termit rupeaa olemaan silleen jotenkin kuten hallus, mutta sitten ne erot, ne pienet jutut, esimerkiksi just, että valssi ja wienervalssi ja että miten niin oikeasti niissä on sitten eroa, että onko se jotenkin... Et sä tiedä, sä opi ikinä. Täh? Et sä opi ikinä. Ensin katsotaan, sit jorataan. Mulla on yli 2000 tuntia tanssiohjelmia tallennettuna. Oot sä valmis? Mihin? Jep. Sä oot jatkossa. Itse oot. Kukkuu.